Joo, aletaan pikkuhiljaa mainostaa ilman opaskarttaa. Et ensimmäinen 10.2011 tulee myyntiin. Ja valitettavasti tämä klippi joudutaan tekemään tällä mun karulla kameralla, kun tämä mun parempi kamera meni rikki. Ja Canonin takuehdot on semmosia, että ihan hirvittää. Mutta tänä päivänä kuluttaja on niin yksin ja suuryritykset tekee niin kuin haluaa ja välttelee vastuuta. Et sillähän me ei voida mitään, näin se maailma nykyään toimii. Joo. No, mutta mulla on kova usko edelleen, että sisältö olisi tärkeämpää kuin muoto, ja sen takia tämäkin klippi tehdään karulla kameralla. Ja tosiaan ilman opaskarttaa on siinä, ja mulla on kova usko siihen. Ja mä toivon, että siitä tulisi sosiaalisten medioiden voiman näyte Suomessa, että mä oon valtamedian ulkopuolinen toimija, ja mä oon menettänyt uskon kulttuuritoimittajiin, kriitikoihin ja apurahakirjailijoihin, ja mä kirjoitan itse ja kustannan kirjoja omien firmojen kautta. Ja mä uskon, että sosiaalisten medioiden ja internetin kautta mä löydän mun projekteista kiinnostuneet ihmiset. Ja että ilman opaskarttaa, niin siitä tulee hitti, jos tavalliset ihmiset sen päättää. Jos se floppaa, niin se on tavallisten ihmisten päätös. Ja mulla on kumminkin usko tavallisiin ihmisiin kova internetin ja sosiaaliseen mediaan, että mä annan ihmisten päättää. Ja 1.10. tulee myyntiin ja www.anarkia.com, sieltä kannattaa käydä kuukauden päästä noin kyselemässä. Ja pääministerikin ostaa sen, mutta Jyrkille ei ole rahaa, kun kaikki rahat on mennyt kreikkaan.